Kiitos, saapun nousee. On suuri ilo ja kunnia olla Lappilan kauppiaana julistamassa Lappilan ja Suomen itsenäisyyttä. Itsenäisyyspäivä on perinteisesti se päivä vuodesta, jolloin koko Suomi miettii maamme vaiherikasta menneisyyttä, olemaan kiitollinen nykyisyydestä ja kääntämään katseemme tulevaisuuteen, uskoen suomalaiseen elämäntapaan säilymiseen. Kunnioitetut veteraanit, hyvä juhlayleisö. Veteraanien esimerkin mukaisesti suomalaiset ja varsinkin lappilalaiset ovat valmiita puolustamaan Lappilaa sekä koko Suomea. Veteraanien perintö velvoittaa. Veteraanit ja koko sodan ajan sukupolvi pelastivat Suomen itsenäisyyden ja vapauden. Kiitos heille. Sodan ajan sukupolvi rakensi hienon maan, joka on puolustamisen arvoinen nyt ja tulevaisuudessa. Sitten pieni siteeraus. Perinnöksesi, poikani, annan tyhjät taskut ja isänmaan, ehkäpä kyläkaupan baarin sekä uskoni tulevaisuuteen. Hyvää itsenäisyyspäivää! Sitten kaikille hernekeittoa tarjolla! Näin, varokko, väistäkää! Paraati tulee! Ja siellä meillä on parissa paikassa pari pientä keräystä, jos jokainen haluaa antaa rahaa, ne menee kaikki sotaveteraaneille. Ei kun sopaa.